Olemme nyt Mikkelissä Yrjön kadulla Liida Gaurilovin kauniissa ja valoisessa kodissa. Muistelemme Liidan kanssa entisen Mikkelin ortodoksisen seurakunnan alkuvaiheita sieltä seurakunnan perustamisen vuoden 1950 alusta alkaen. Teidän isänne Aleksanteri Gaurilovhan nimitettiin ensimmäiseksi Mikkelin ortodoksisen seurakunnan kirkkoherraksi tuolloin tammikuun 1. päivä 1950. Venäläisen sotaväen poistuttua Mikkelistä vuoden 1917 lopulla oli Mikkelin kaupungissa hyvin vähän ortodoksista väestöä. Talvi- ja jatkosodan aikana Mikkeliin sitten tuli Karjalasta evakuoituun väestöön kuuluvana ortodokseja eri ortodoksisista seurakunnista. Mikkelin kaupungissa vanhastaan asuneet ortodoksit kuuluivat vuoden 1949 loppuun asti Kuopion Savonlinnan ortodoksiseen seurakuntaan ja sitten Mikkeliin siirtolaisina asumaan asettunut väestö kuului edelleen omiin siirtoseurakuntiinsa. Mistä päin te, Liida, ja perheenä silloin tulitte ja mikä tuo aika, oliko se 1940, kun tulitte Mikkeliin vai? Ei, se oli silloin talvisodan alkaessa vuonna 1939 ja tulimme Käkisalmesta äitini ja veljeni ja minä. Isämme jäi Käkisalmeen tyhjentämään kahta kirkkoa, Käkisalmen kaupungin kahta ortodoksista kirkkoa. Ja hän sitten myöhemmässä vaiheessa niin tuli Mikkeliin ja käkisalmalaiset oli määrätty Ähtäriin, jotenka mekin siirryimme talvisodan loppuvaiheessa sinne Ähtäriin. Mm-hmm. Oliko isänne Käkisalmen kirkkoherra? Joo, hän oli Käkisalmen kirkkoherra vuodesta 1932. No, miten sitten, kun muutitte tänne Mikkeliin, hoisiko hän vielä sitä Käkisalmen seurakuntaa täältä Mikkelistä käsin? Näinhän oli, niin kuin te äsken mainitsitte, niin kaikki evakot kuuluivat siihen seurakuntaan, josta he olivat evakkoon lähteneet. Näin ollen isäni hoiti näitä Käkisalmen ortodoksisen, tai silloin kreikkalaiskatolilaisen seurakunnan kirkon kirjoja ja ihmiset, jotka tarvitsivat papin todistuksia ja muita todistuksia, niin he hakivat niitä täältä Mikkelistä. Joo. Sitten kun mennään muutamia vuosia eteenpäin, luovutetulle alueelle jääneet seurakunnathan lakkautettiin sitten vuoden 1949 lopussa. Ja Suomen opetusministeriö vahvisti joulukuun 14. päivä 1949 uuden Mikkelin ortodoksisen seurakunnan käsittämään Mikkelin kaupungin, Pieksämäen kauppalan ja 18 maalaiskuntaa. Mikkelin ortodoksisen seurakunta aloitti sitten toimintansa 1.1.1950, niin kuin tuossa jo mainittiin. Tällä laajalla alueella asui yhteensä noin 1400 ortodoksia ja heistä Mikkelin kaupungissa oliko jotain 300, vähän yli 300, 350 henkeä. Millaisia muistikuvia teillä tuosta ajasta on, miten uusi seurakunta lähti sitten toimimaan, ei ollut omaa kirkkoa, kaikki piti lähteä tyhjästä. Millaista tuo aika? No, se oli todella vaikeata aikaa. Niin kuin tuossa totesitte, niin ei ollut kirkkoa eikä ollut sitten mitään tämmöistä erityistä kansliahuoneistoa, vaan toimittiin meidän kodista lähtien, että sieltä sai sitten niin myöskin palveluksia. Siellä vihittiin ja kastettiin seurakuntalaisia ja toiminta oli todella hyvin, hyvin vaikeata. Myöskään siihen aikaan linja-autot ja junat kulkivat paljon harvempaan kuin tänä päivänä.
niin näihin 18 kuntaan oli aika vaikeata päästä toimittamaan kirkollisia toimituksia. Joo. Miten sitten jossakin vaiheessa saitte kuitenkin, tai seurakunta sai oman tilan, missä pystyi toimittamaan Jumalan palveluksia. Puhutaan niin sanotusta katakombikirkosta. Näin on. Aivan alusta pitäen niin yritettiin pitää jonkinlaisissa tiloissa Jumalan palveluksia. Niitä pidettiin sekä Mikkelin yhteiskoulun juhlasalissa kesäisin. Sitten rehtori Jauhiainen luovutti lyseon tällaisen pommisuojatilan tai kellaritilan kirkkomme käyttöön, mutta ne olivat sikäli hankalia, että sinne piti aina viedä sitten nämä kirkollisessa toimituksessa tarvittavat esineet ja tavarat. Ja rakentaa aina kirkkotilaa. Aivan näin. Mutta kuitenkin seurakunta elämä oli tämmöistä aika tiivistä, koska nämä evakot tunsivat jonkinlaista orpoutta ja hakeutuivat toistensa seuraan, että kirkossa oli kävijöitä aika tavalla ja kirkkokuoro oli myöskin ihan mukava, että tällä tavalla sitä seurakuntaelämää kyllä oli, vaikka tilat olivat hyvin alkeelliset. Myöhemmässä vaiheessa sitten tämmöinen johtaja Tikka Suursavosta niin vuokrasi oman kotitalonsa kellaritilat, jolloin kirkko saatiin sitten tavallaan rakennettua pysyvästi sinne kellaritiloihin. Ja siellä pidettiin myöskin tiistaiseuroja ja muita tämmöisiä kokouksia, että sillä tavalla tämä viimeinen jakso ennen varsinaisen kirkon rakentamista oli aika tämmöistä mukavaa. Onko teillä muistikuvia, kuinka usein palveluksia oli ja me Ei mitään käsitystä. Niin. Olin silloin kuitenkin vielä lapsi ja se vaan, että sanottiin, että tänä lauantaina ja sunnuntaina on palvelus. Niin. Ei mitään mielikuvaa siitä, kuinka useasti. Joo. Minkälainen teidän äitinen rooli oli silloisessa seurakunnassa? Mikä hänen nimensä oli? Äitini nimi oli Maria. Maria. Ja hänen roolinsa alkuaikoina oli hyvin pieni, koska silloin, mä en muista mistä proskunat tulivat. Ehkä ne saatiin Kuopiosta taikka sitten luostareista. Sitä en todellakaan muista. Mutta myöhemmässä vaiheessa hän kävi Heinäveden luostarissa proskunapaistajan kurssin ja hän paistoi proskunat. Ja sitten hän tietysti myöskin huolehti kirkon koristuksesta. Esimerkiksi pitkäperjantaina hän teki tämmöisiä kukkalaitteita kirkon kaunistamiseksi. Merkittävä rooli kuitenkin. Kutsutiko häntä maatuskaksi tai ruustinnaksi? Maatuska oli aika tavallinen nimitys. Joo. Myöhemmin ruustinnaksi kylläkin. Mites teillä, te olitte silloin lapsi jotain 10-12 vuoden ikäinen? Me tultiin tänne sillä tavalla, että mä olin 7-vuotias. 7-vuotias, niin, joo. Talvisodan aikana, mutta sitten tietysti jatkosodan aikana niin ikä oli tullut lisää. Niin. Oliko teillä silloin lapsena joitakin omia tehtäviä siellä kirkossa tai toimitusten aikana? No kyllä siellä oli, että kun esimerkiksi lyseon kellarikerroksessa ei ollut minkäänlaista mahdollisuutta lämmittää vettä ehtoollista varten, niin se vesi lämmitettiin meillä kotona ja sitten ihan vaan tuommoisessa vesipannussa niin se vaan peiteltiin huolellisesti. Ja polkupyörällä ajoin sitten sinne lyseolle niin, että vesi oli sitten sopivan lämmintä ehtoollista varten. Esimerkiksi tällaisia tehtäviä. Joo.
mukavia muistoja. Miten sitten muita toimituksia, esimerkiksi kasteita ja avioliittoon vihkimisiä, ne toimitettiin myös siellä Katakoppikirkossa vai oliko ne teidän kotona? No ne ei ollut Katakoppikirkossa, että suurin osa oli meillä kotona, mutta myöhemmässä vaiheessa kylläkin myöskin näissä kellarikirkoissa suoritettiin tällaisiakin tilaisuuksia tai tapahtumia. Nyt tässä vaiheessa voimme pitää pienen tauon ja etenemme sitten taas vähän historiassa eteenpäin seuraavassa osassa.